Miksi kirjallisuutta kannattaa tutkia? Entä miksi kirjallisuuden lukemista pitäisi opettaa, jos kaikki osaavat lukea? Kirjallisuuden tutkimus tarkastelee kaikkea, mitä eri aikoina on pidetty kirjallisuutena, ja kaikkea, mitä kirjallisuus on käsitellyt. Ala on siis äärimmäisen laaja, sillä se kytkeytyy kaikkiin mahdollisiin elämänalueisiin. Silloin kun tutkimus hahmottaa kirjallisuuden tiedon kohteeksi, saatetaan ajatella, että kaikilla kirjallisilla teoksilla on sama arvo osana suurta tekstien moninaisuutta, joka välittää tietoa yksilön kokemuksesta ja tavasta hahmottaa maailmaa. Mitä enemmän jotain teosta on luettu, sitä tärkeämpi sitä siis on tutkia. Sen sijaan, jos kirjallisuus käsitetään tiedon keinoksi, kuten uusia maailmoja luovaksi sanataiteeksi, niin sen alue rajautuu merkittävinä pidettyihin teoksiin tai tietyn lukijan kannalta tärkeisiin teoksiin. Oppialaa yhdistävät sille ominaiset kysymykset, kuten mitä tämä teksti tarkoittaa, tai kuinka teksti kykenee ohjaamaan sen tulkintaa. Tavallisia ongelmia ovat myös, mitä tekijä tarkoitti tällä teoksella, sekä lukemisen roolia korostava kiinnostus siihen, miten tämä teksti on luettu, tai miten sen voisi lukea toisin. Tärkeitä ovat edelleen kirjallisuuden kieltä ja tekstilajeja koskevat ongelmat, kuten miten kielen tyyli luo merkityksiä tai mihin tradition teos kuuluu. Jatkuvasti tutkimusta työllistää myös kysymys, mikä on kirjallisuushistorian ja yleisen historian suhde. Näiden ongelmien tarkasteluun oppiala on luonut lukuisia testattuja menetelmiä ja käsitteitä. Niiden kautta myös muodostuu tutkimuksen kenttä, joka on avoin rajoiltaan. Kirjallisuuden tutkimuksessa on tavallista ajatella, että lukemisen tapa vaikuttaa tekstin ymmärtämiseen ja että siksi on tärkeää opettaa erilaisia lukutapoja. Lukija lukee teosta aina jossain määrin omien kokemustensa, tietojensa sekä oman aikansa uskomusten valossa, ja siksi myös tulkitsijoiden ennakko-oletuksia on vertailtava. Kun teoksilta kysytään erilaisia kysymyksiä, niitä saadaan erilaisia vastauksia. Kirjallisuuden tutkimus korostaa tarkan ja hyvin perustellun lukutavan merkitystä. Pyrkimys ymmärtää, miten teksti on tehty, ennen sen varsinaista tulkintaa yhdistää monia alalla vaikuttaneita periaatteita, mukaan lukien tekstin selityksen perinne l'explication de texte. Viime vuosisadan alussa vaikuttaneen kirjallisuushistorioitsija Gustav Lansonin mukaan tekstin selityksen periaate auttaa opiskelijaa havaitsemaan sen, mikä on tekstissä, kaiken mikä on tekstissä, eikä mitään muuta. Ce qui est, tout ce qui est, rien que ce qui est. Lanson toki myös samassa myönsi, ettei mikään luenta voi koskaan olla täysin tyhjentävä tai riippumaton lukijan taustasta. Oppialan vahvuuksiin kuuluu myös niin sanottu lähiluvun tekniikka. Enemmän kuin tekniikka, lähiluku on kuitenkin huolellisen lukemisen periaate, joka painottaa yksityiskohtien merkityksiä. Samoin lukutavat, joissa teosta kohdellaan ikään kuin todistusaineistona vaikkapa aikansa ideologisista käsityksistä, jotka tekijä ja lukijat pyrkivät kätkemään, edellyttävät rakenteisiin kohdistuvaa tarkkaavaisuutta. Lukemisen tavasta voi kuitenkin tulla myös rajaava kaava, joka sanelee sen, millaisia teoksia luetaan ja miten niitä sopii lukea. Siksi on tärkeää, että yliopistollinen kirjallisuuden opetus vahvistaa tulkinnan taitoja myös luettavan laaja-alaisuuden kautta, eli niin, että luetaan teoksia eri lajeissa, kielissä ja aikakausilta ja harjoitellaan monenlaisia tulkinnallisia strategioita. Kielialueeseen sidotun kansalliskirjallisuuden ja rajoja ylittävän ylikansallisen kirjallisuuden välinen jännite on perinteisesti määrittänyt yleisen kirjallisuustieteen kenttää. Ajatus kirjallisuudesta yli rajojen vaikuttavana ilmiönä on sille ominainen tutkimuskehys. Virkaan astuespuheessaan Collège de Francessa tammikuussa 2020 William Marx väitti provosoivasti, ettei hänen alaansa vertailevaa kirjallisuuden tutkimusta ole oikeastaan olemassa, vaan se on vain nimi tutkimukselle, jolla ei ole rajoja. Tällä Marx tarkoitti, että vertailevan kirjallisuustieteen mieli on sen vapaudessa ja laajuudessa, mahdollisuudessa olla kiinnostunut kaikista kirjallisuuksista yhdessä tai erikseen, sekä kaikesta siitä, mitä kirjallisuus koskettaa. Erityisen mielekäs oppiala on kuitenkin silloin, kun se tutkii kaanoneita ja aineistoja, joiden varaan tietomme kirjallisuudesta perustuu, ja analysoi tapaa, jolla menneisyys rakentuu
kirjallisten teosten ja kirjallisuuskäsitysten kautta. Yleisellä kirjallisuustieteellä on tärkeä rajoja ylittävä tehtävänsä silloin, kun tutkitaan kirjallisten traditioiden yhteyksiä. Ylikansallinen vertailu voi kuitenkin myös peittää näkyvistä olennaisia historiallisia ja kulttuurisia eroja. Käännöstieteilijä ja kirjallisuuden tutkija Susan Basnett on kuvannut ironisesti yleisen kirjallisuustieteen tutkijaa eräänlaiseksi kansainväliseksi suurlähettilääksi, joka työskentelee yhdistyneiden kansojen vertailevissa kirjallisuuksissa. Tällä hän tarkoitti erityisesti 1900-luvun puolivälin universaalin kirjallisuushistorian huumaavia visioita, joissa kirjallisuutta haluttiin tutkia ikään kuin sen täydessä kokonaisuudessa, sivuuttaen kysymykset siitä, miten kirjallisuus on historiallisesti määrittynyt tai miten kieli- ja kulttuurierot vaikuttavat kirjallisuuskäsityksiin. Yleinen kirjallisuustiede voi ylittää rajoja vain, jos se pitää terävästi näkyvissä kulttuurierojen ja kääntämisen haasteet. Nykyään kirjallisuuden tutkimuksessa on tavallista ajatella, että jonkin teoksen tunnistettavuus kirjallisuutena, eli sen kirjallisuudellisuus tai kirjallisuuteus, on historiallisesti muuttuva ominaisuus. Kirjallisuudella ei olekaan yhtä olemuksellista piirrettä, joka määrittäisi sitä eri aikoina ja paikoissa. Kirjalliset keinot voivat helposti lainautua muualle, kuten myös kirjallisuus ammentaa kaikkialta muualta. Näistä syistä oppialaa hallitsee pragmaattinen määritelmä, jonka mukaan kirjallisuutta on periaatteessa kaikki, mitä on pidetty ja luettu kirjallisuutena romaaneista ja esseistä lavarunouteen, virrenveisuusta poplyriikkaan tai kuvakirjoista elämäkertoihin ja matkakirjallisuuteen. Moderni kirjallisuuskäsitys, jonka mukaan kirjallisuus on kaunokirjallisuutta, sanataidetta ja luovaa kielenkäyttöä, juontaa juurensa 1700-luvun loppupuolelle. Tuolloin termi kirjallisuus alkoi levitä eurooppalaisissa valtakielissä nimenä teoksille, joiden kirjoittamisen taso oli erityisen arvostettava. Esimerkiksi ranskankielisessä termi littérature vastasi tarpeeseen kuvata hyvin kirjoitettua teosta mukaan lukien aikakauden romaanitaiteen saavutukset ja syrjäytti vähitellen 1800-luvun kuluessa kilpailijansa lettres, poésie ja belles lettres, jotka eivät olleet yhtä joustavia kuvaamaan arvostettavien kirjoitusten laajaa joukkoa. Viime vuosikymmeninä kirjallisuus tekstien luokkana on ollut murroksessa. Yhtäältä alaa on myllertänyt kerronnallinen käänne, joka hahmottaa tutkimuksen kohteeksi kaikki kertomukset laista ja esitysmuodosta riippumatta. Suuntaus on haastanut myös kaunokirjallisuuden ja tosiperäisten kertomusten rajoja. Toisaalta tekstuaalinen käänne on hahmottanut kirjallisuuden yhdeksi merkityksiä tuottavaksi tekstilajiksi muiden joukossa. Suuntaus on pyrkinyt liittämään kirjallisuuden osaksi laajaa tekstuaalisuuden kenttää niin, että esimerkiksi kuvia, ääniä ja linkkejä sisältäviä esityksiä voisi tarkastella kirjallisuutena. Alan viimeaikaiset haasteet ovat kuitenkin myös terävöittäneet käsitystä, että kaunokirjallisuuden tuntomerkkeinä ovat tietyt tekstin piirteet. Näitä ovat esimerkiksi fiktiivinen maailma, kerrontatilanne ja henkilöhahmo, suora tajunnan kuvaus, draamallinen dialogi ja lyyrinen mitta. Ne eivät itsessään tee tekstistä kirjallisuutta, mutta vahvistavat siihen liittyviä odotuksia. Näihin odotuksiin kuuluu myös moniulotteinen suhde kommunikaatioon. Kirjallinen teos voi tulla luetuksi kauan julkaisuajankohtansa jälkeen, ja sen suhteellista vapautta ajasta ja paikasta tukee sekä totuusväittämien esittäminen universaaleina teemoina, että kirjoitustyylin asema näkemisen tapana. Merkittävää on myös, miten monikäyttöisiä kirjalliset teokset ovat lukijalle. Kirjallisuus tarjoaa mielikuvittelun mahdollisuuksia, vaihtoehtoisia maailmoja sekä tunnevaikutuksia, esimerkiksi uteliaisuutta, yllätyksiä ja jännitystä, ei vain kommunikaatiota teoksen sisältämien ajatusten kanssa. Kysymys kirjallisuuden kommunikoivasta luonteesta on itsessään usein kiinnostava tutkimusongelma, esimerkiksi jos pohditaan, kuka on runon puhuja tai kuinka moniääninen kirjaromaani toimii. Eräässä varhaisimmassa psykologisessa romaanissa Benjamin Constant 1816 julkaistussa Adolfessa päähenkilö Adolf on sekä teoksen minäkertoja, kokeva minä että fiktiivinen olento.
Lukijalla puolestaan on mahdollisuus arvioida hänen kerrontansa tapaa sekä tekijän suhdetta tähän ääneen. Robert Musilin historiallisessa suurromaanissa Mies vailla ominaisuuksia taas tekijän kaltainen kertoja analysoi 1900-luvun alun Itävalta-Unkarin aaterakenteita, jakaa päähenkilö Ulrihin ajatuksia, mutta myös toistuvasti häipyy kuuluvista. Kertoja on joustava taiteellinen keino, jota ei voi samastaa tarinoivaan puhekumppaniin. Viime vuosikymmenen aikana on yleistynyt ajatus, että ihmiset lukevat vähemmän. Silti on epävarmaa, onko lukeminen oikeastaan vähentynyt vai muuttanut vain muotoaan. Haasteena on kuitenkin, kuinka tukea pitkäjänteistä lukemista elävänä osana kirjallista kulttuuria. Pidemmässä perspektiivissä kirjallisuus ei ole ollut sidottu kirjan fyysiseen muotoon. Sitä edelsivät koodeksi, kirjakäärö sekä suullinen kirjallisuus. Nykyään yleistynyt äänikirja on tuonut uudella tavalla kuuluviin äänen merkityksen kerronnassa sekä kirjoitetun tekstin musiikillisuuden. Samalla on tullut esiin se, mitä äänikirjassa ei ole, kuten kirjan kosketettavuus ja materiaalisuus, kansikuvien ja sivujen kääntämisen merkitys sekä tekstin asettelu tilassa. Toisaalta taas visuaalisuus on vahvistanut asemaansa multimodaalisen romaanin, sarjakuvaromaanin aikuislukijoille suunnatun kuvakirjan kautta. Historiallisessa murrosvaiheessa, jota parhaillaan elämme, kirjallisuuden tutkimuksella on ainutlaatuinen mahdollisuus tarkastella myös kirjallisen kulttuurin käynnissä olevia muutoksia.